Hei, mä olen Al-Mashadani Tarik. Mä haluan esittää teille tänään Blueprintin menetelmä. Mitä Blueprintin menetelmä tarkoittaa? Blueprintin menetelmä, joka tunnetaan myös nimellä Business Blueprinting tai Business Planning, on järjestelmällinen tapa perustaa uusi liiketoiminta, suunnitella tai aloittaa uusi projekti olemassa olevaan liiketoiminnan sisällä. Siihen kuuluu yksityiskohtaisen suunnitelma tai mallin luominen, jotta voidaan noudattaa. Sitä voidaan käyttää myös organisaation prosessien ja toimintojen kirjaamiseen tai jonkin asian toteuttamiseen. Tämä ääriviiva auttaa yksilöä tietämään tärkeitä asioita liiketoiminnasta, mukaan lukien sen tavoitteet, strategi ja resurssit. Mistä Blueprintin menetelmä tulee? So minkä tahansa projektin suunnittelu vaatii useita ideoita, resursseja ja suurin listan tehtäviä, jotta voit olla alussa vaikea organisoida, on tarpeen rajata ideoita, suunnitelmia tai suunnittelua yhteen paikan ja liittää toisensa, jotta lopulta saadaan käyttökelpoinen malli tai projekti, joten tässä tulee ajatus käyttää kavioita piiristyksessä, jonka perustuu sinisen paperiin, jotta käytämme asioiden kopioimiseen. Aiemmin tätä menetelmää käytettiin piirtämiseen, tulostamiseen ja kopiointiin, koska nykyaikaiset tulustus- ja kopiointilaitteet eivät olleet tuolloin käytettävissä. John Herschel keksi ensimmäinen piiristyksen idean vuonna 1842. Hän on brittiläinen tähtitieteilijä ja valokuvaaja. Kuinka käyttää Blueprintin? Tämä menetelmä on erittäin tehokas työkalu hyvän työnkulun luomiseen ja selkeiden vastausten asettamiseen. Monet yritykset ottavat sen käyttöön projektissaan, kuten rakentamisessa, suunnittelussa ja teknologiassa. Voit alkaa luoda yrityksesi suunnitelma tutkimalla kuvausta yrityksestäsi ja sen tavoitteista. Markkina-analyysi asiakastasi, tuontasuunnitelma, miten johdattaa yritystäsi, organisaatiorakenne, mitä työtehtäviä tarvitaan, markkinointistrategia, miten edestät ja teet työstäsi julkista, rahoitussuunnitelma, mitä varoja tarvitaan liiketoiminnan aloittamiseen ja ylläpitämiseen. Blueprintin elementit yrityksen perustamisessa. Organisaation kokonaisidentiteettiin kuuluu brändiin, yritystehtävää, yrityskulttuuri. Organisaation strategi, joka ilmentää yrityksen tavoitteet, aikataulu tavoitteiden saavuttamisella. Sisänomaisuus, mukana lukien tuotteet ja palvelut. Ulkoisen ympäristöön kuuluvat asiakas, toimittajat, kilpailijat ja kumppaniat. Kiitos.